Meikäläinen ja tervetuloa uuden Hunger Games videon pariin. Samalla aikaa kun te katsotte tätä videota, niin meikäläinen on tosiaan tuurissa. Ja mulla on siellä ihan kivaa varmaan, en tiedä. Katsotaan, jos en nyt välttämättä ihan heti kuolissa. Saa nähdä, niin kuin näissä peleissä. Ja ehkä mä lähden pois midistä, niin kun se räjäytetään koko paska. Ja otan nämä mun tavarat ja juoksen mun kivimiekankaa tänne. Katso, et mua ei piestä selästä. Niin kuin tää jätkä tekee. Ja mene piekse tää! Tapota mun, tapota mun. Ei ollutkaan. Se saa sen tapon siitä. Vähän vetuttaa, mutta... Vetuttaa pois. Vähän pätkäs. Okei, noni. Sitten. Tuolla on kunnon fightit. Kunnon pieksennät käynnissä. Mä otan nää tavarat vaan tästä juoksen pakoon. Tuolla ihmisiä, tuolla ihmisiä. The Finn PvP. Aha, tosi PvP on, kun rupee heti vovaa, kun menee lähelle. Oh my god, oot niin hyvä, XG. Mä haluun tapella tän, tätä vastaan. Quick ball. Silloin joku barbaarian tyyli. Mä haluun nyt tapella jotain vastaa, come on. Mulla on sen verran hyvät tavarat kummiskin, niin se voisi olla ihan kiva. Mä halusin vaihtaa mun chestplatea sun mukaan ja kenkiä, koska mä haluun nahkakenkiä. Koska kirjaimellisesti miksi ei. No siitä sai vähän turpaansa. Voisitko yrittää tapella? Kiitos. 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 No niin, just noin. Se on hyvä siellä. Thanks. Finally. Ne oli muuten tiimi varmaan, en tiedä. Bobby. Spamming device. Mä olisin voinut pistellä sen sille. Joo. Voisin katsotaan, se tekee se 1v1. Etsi 1v1. Aa, mä olin sille mikä? Mut, aa, se on 1 vasta 1. 76 blokkia tonne päin, mä menen ehkä midiin. Tai ehkä tää on midissä, tää on ehkä, joo se on midissä. Kyllä mä voitan sitä. Aha, ei venata, okei ei venata. Oh my god, se oli kiva peli, joo. No niin, GG, kiitti kun katsoitte. Toivottavasti tykkäsit, jos tykkäsit, ettekään tykkäs, vaikka oli vähän tylsempi peli. Mutta mennään tulevaisuudessa, joten sijaisesti se olisi. Ciao!